Non là Bang, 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 bang. Tämä on Aidot Oudot Podcast. Hei rakas kuulija, haluaisitko tukea meidän outoa höpinäämme? Mikäli näin on, tutustu Patreon-sivuumme patreon.com/aidotoudot. Jakson lopussa kerromme tarkemmin. Joo, tervetuloa tämän päiväisen jakson pariin. Kyllä, tervetuloa tämän jakson pariin. Kyllä, ja meillä on varsin yllättäen tämä hemmetin popfiltteri. Piti joo, meillä on siis mitä 6-7 euro popfiltterit käytössä. Budjetti on kova. Verkkokaupan halvimmat Ale popfiltterit. Niin kun oli pakko saada tähän, niin nyt sen takia me... Joudumme vähän kärsimään tästä, että joku pikkusen säätää, mutta joo, siis kyllä, niin. Täällä on Kärpänen. Täällä on meidän maskotti Kärpänen. Aa, mä ajattelin, että sä kutsut itseäsi nykyään Kärpäs. Meidän sanoa, että täällä on sika. Mutta... Okei. Okay. No sitten. Joo. Hyvä. Kärpänen, Possu ja Kärpänen, niin kuin kummelit laulaa. Joo, kyllä. Possu mahakin muris, mutta mennään tähän jaksoon, joka joo. Itse asiassa on ideana annettu meille. Kyllä. Ja oikeastaan varsin... yllättävä idea. Yllättävä idea ja varsin poikkeuksellinen jakso, nimittäin tässä jaksossa te tuutte kuulemaan musiikkia, mitä ei ole meidän podcastissa ikinä ennen tapahtunut. Tai no on jotain taustamusiikkia, mutta siis niin kuin, you know, tämän jakson pointti on musiikki. Kyllä. Ja me ei hirveästi olla käsitelty itse asiassa musiikkia vielä, joten päästäisiin me oikeastaan tällä, niin kuin, äkeenpä, eikö tämä ensimmäinen meidän, mikä käsittelee musiikkia? Kyllä, ensimmäinen, joka käsittelee musiikkia. Voitaisiin tehdä musiikkijaksoja enemmän, jos te tykkäätte tästä. Niin kertokaa, niin me voidaan ruveta käymään läpi, kertoa esimerkiksi meidän omista lemppareista, henkilökohtaisista lemppareista, tehdä jotain omia listoja. Kyllä. Ihan miten vaan, mitä te haluatte ehkä kuulla. Mehän ei tietenkään voida soittaa kokonaisia biisejä. Se ei, ole ei tietenkään voida, mutta se on sopivaa, mutta me kerrotaan teille näistä biiseistä ja soitaan pätkä tässä podcastissa, ja te voitte sitten käydä kuuntelemaan vaikka Spotifysta tai YouTubesta ne sitten itse kyllä. Kokonaan. Kyllä, joo. Kyllä, kyllä. Mutta jos tosiaan tykkäät, niin... Kerro ihmeessä meille oma mielipiteesi. Tai... Kyllä. Tämä on nyt tämmöinen vähän kokeellinen asia. Kokeellinen. Jakson aihe on siis yhden hitin ihmeet. Ja meillä on tässä nyt tämmöinen, ei ole top 10 lista, vaan mulla on 7 ulkomaalaista hittiä. Ja Hennalla mulla on oli... 6 ja sitten totta kai mulla on eläin. Eläin pitää aina olla. Aina ja me ajateltiin, että me käydään läpi näin vuorotellen silleen, että aina Hena kertoo yhden kotimaisen ja mä kerron yhden ulkomaisen. Eli siis ihan samalla tavalla kuin me ollaan tähän mennessä tehty meidän podcast-jaksot. Niin, mutta siis ajattelin sitä, että kun nämä on niin tämmöiset top-listat, niin silloin me käydään ristiin 2 top-listaa nyt, että on kotimainen ja ulkomaalainen, käydään niitä ristiin. No joo, joo no niin, totta, kyllä. Niin, niin. No joo, joo, joo. Eli samalla kategorialla tai samalla menetelmällä. Ajattelin, että jos jotakin hämmentää, että tulee sekaisin sieltä, niin tiedoksi vain. Mikään ei kuule hämmennä näitä enää. No ei, me ollaan kyllä jo niin paljon hämmennetty ihmisiä, että tuskinpa kukaan meidän jutusta hämmentyy. Kyllä, mutta sä kerrot ensimmäisen biisin. Mulla olisi ensimmäinen biisi. Olisi täällä tämmöinen kuin tuota... Mä väitän, että jokainen tuntee tämän biisin. Mä en usko, että yksikään ihminen voi olla, että ei ole edes ikinä kuullut The Fox-biisiä. Eikä! Voi että! Siis se soi ihan joka paikassa. Ennen kuin sä pistät sen edes sormun päässä jo nyt. Eikä! Se on niinku... No niin, ja tästä lähtee nyt sitten Ylviksen The Fox. What does The Fox say? Kyllä. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? Siis noniin. Ihan niin, siis monta kertaa, 1000 kertaa kuultu biisi. Oikeesti monta suhteellisen kertaa. Mielipuolinen biisi. Musta on jännä biisi siinä mielessä, että toi jos joku on semmoinen biisi, mistä muistaa vaan kertsin. Kyllä. Mä no muistan vaan sen tietyssä... Foxen ja sit ding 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 ja sit sen jälkeen mä en muista yhtään mitään. En mäkään. Mut sehän on niinku pelkkää sekoilua se biisi.
Niin, en mäkään niinku sille mitään muuta niinku edes kuule missään. Niin, se on ainoa, niin. Mitä mä kuulen, ja ainoa, minkä mä ensimmäisenä kuulin, oli tämä, ja sen jälkeen mä olin se, mikä ihme biisi tää on, ja sitten menin kuulemaan. Kyllä. Sitten ja mä siis... olin silleen, okei. Okay. Kyseessähän on siis norjalaisen Ylvis koomikkoduon tekemä pop-kappale, eli siis ei ole edes varsinaisesti niinku artisteja, mutta tämä nousi Yhdysvalloissa esimerkiksi Billboard 100-listalle 29. Ja parhaimmillaan se oli siellä 6, Suomen listalla se on ollut parhaimmillaan siellä 2. Eli aikamoinen hitti kumminkin. Ja esimerkiksi YouTubessa sitä katsottiin yli 20 miljoonaa kertaa ensimmäisen viikon aikana. Oho. Eli se niin kuin nousi ihan hulluksi hitiksi, mutta sitten siinä on kaikki, mitä heiltä on ikinä tullut ainakaan sillä, että... Se olisi niin kuin hitti. Varmaan Ylviksen fanit, kyllä varmasti tuommoista koomikkoduo tekee. Ja varmasti kaikkien näiden fanit on sellaisia, että ne kyllä kuuntelee tavallaan sitten, että jos näin, tai siis lähinnä se, että jos nämä on tehnyt jatkanut biisien tekoa, mutta siis silleen, että ne, mitkä on jatkanut biisien tekoa, niin varmasti fanit kuuntelee. Mutta sitten tälle, joka ei niin kuin fanita tällaisia, niin sitten muistaa vaan sen yhden, ja sitten se vaan soi, ja oletettavasti se soi aika monesti vaan radiossa, pelkästään se yksi niiden biisi. Kyllä. Ja siis tämän hetken lukemia voi sanoa, että sitä on katsottu pikkusen yli miljardi kertaa. Ihan silleen niin kuin vähän vaan. Se on saanut 8 miljoonaa laikkia. Uhu. Ja mulla oli just auki se Spotifysta. Spotifyssä 147 miljoonaa toistoa. Että kyllä, se niin kuin, kyllä me voimme sanoa, että tämä on yhden hitin ihme. Ja jos katsoo vaikka Spotifysta, niin Ylvis on kyllä julkaissut musiikkia. Mutta niinku sen toisiksi suosituin biisi on 9 miljoonaa Spotifyssä. Eli aika iso ero siihen, kyllä. että niinku, mikä on niinku se varsinainen yksi hitti heillä. Ja mä en pystyisi sanoa yhtään niiden biisiä muuta kuin tuon. Mut yes. En mäkään oikeastaan, koska mä tunne sitä bändiä mitenkään. En mulle minäkään. Mitenkään muuten tuttu. Eikä oikeastaan edes tuttu, toi biisi on tuttu. Mikäs biisi sulla olisi? No siis Maskaran erittäin hyvä, ellen täydellinen. Ellen täydellinen, joo. Heti tuli niin kuin, että joo, muistan tämän biisin. Kyllä, mutta... siis tämähän... niin kuin... Tämä on saanut mun välillä. Siis eli kolmesta naisesta koostuva Maskara-yhtiö, jonka hittisingle Erittäin hyvä ellei täydellinen julkaistiin vuonna 1996. Se oli mulle, kun mä en tajunnut, että se on silloin. Siis niinku oikeesti niinku, että siitä on aikaa. No ajattelin, että vuoden sua vanhempi, niin onhan siinä. Kyllä. Se nousi singlelistan toiselle sijalle. Singlejä seurasi Erittäin hyvä niminen albumi, joka julkaistiin vuonna 1997. Se myi yli 12 000 kappaletta ja nousi Suomen virallisella albumilistalla parhaimmilleen sijalle 19, eli aika korkealle. Levyltä julkaistiin kappaleet Assan vessan kassa, Tyyli lyyli ja Ikävän kokoinen mies. Okei, hyviä nimiä. Mutta tämän kappaleen jälkeen Maskara julkaisi singlet Mee hoitoon. Joku, tätä mä en ollut itse asiassa kuullut, mikä joku Ryt is Magic, joku tämmönen. Ja vuonna 2014 tänään tässä ja nyt. Mutta ne eivät nousseet single- tai radiolistalle. Ennen vuotta 2014 Maskara oli aktiivisena yhteensä 1,5 vuoden ajan, jolloin se esiintyi ahkerasti, mutta yhden kappaleen huuman haihduttua yhtye ei enää noussut suureen suosioon. Joka ei ole siis mikään sillain... Eikö kyllä ole mikään ihme? Siis toihan on hyvä biisi, ja niin kuin mä muistan, kun kuulee niitä on moneen kertaan, niin mä kävin katsoa Spotify-luvun, niin oliko sulla sitä? Ei ollut Spotify. Okei, kävin ihan mielenkiinnosta katsoa, niin,
niin tämä erittäin hyvä, ellei täydellinen 3 miljoonaa kuuntelua pyöreästi. Mm. Ja sitten seuraavaksi suosituin on Tyylilyyli, joka on saanut vain 91 000. Eli tosi selkeä yhden hitin ihme. Aika jännä, että monet sanoo, että toi Assan Vessan kassa on niinku toinen niiden suosituin. Jos tuolla on kuitenkin Spotify kertoo vähän niinku toista, että on toi Tyylilyyli. Mutta okei, joo. Mutta nehän siis tosiaan, joo, no en mä oikeastaan saa sen ihme. Toi on sinänsä hyvä, joo, mutta en mäkään, mä kuuntelin sitä joskus, olisiko ollut niin kuin 2011 silleen, että me ollaan vaan pistetty se soimaan jossain. Niin kuin. Ja se on vaan semmoinen, että jos se nyt sattuu soimaan jossain bileissä tai jotain, niin kyllä sitä kuuntelee. Niin, mutta niin. Siis, tai jos se laittaa, kyllä se on semmoinen bilebiisi, mutta edelleen ehkä jollain tasolla, jos haluaa tämmöistä vanhan ajan tyyppistä. Ysärimeininkiä, toi on tämmöistä ysäripoppia. Niin, mutta tota... Mutta on toi siis silleen, toi on hyvä, mutta ei se tarvi, tai siis en ihmettele, ei ne muut mun mielestä, ei ne ole ollut mulle semmosia, niinku, mä en tunne niitä biisejä silleen samalla. Joo, täytyy sanoa, että mulle ei paljon mitään. Et kyllä mä voin kuunnella ton biisiä, kyllä se varmaan jossain bileissä menisi, mutta just se, että... Joo, ja muistan popittanin tätä jossain kalliolla kavereiden kanssa. No, että niin tota, just, semmoiseen just sopiva taustalle. Tämäpä juuri. Mutta se on hyvä teikki tähän. Kyllä. Ja täytyy sanoa, että en olisi muistanut koko biisi, jos ei olisi tullut tässä vastaan, että ihan kiva, että tuli. Siis mäpä juuri, en minä, niin kuin siis en minäkään ennen kuin mä etin, että mitäs kaikki on ja kävin listoja läpi. Ja tässä on oikeastaan nämä, mitä mä listaan, tässä on niitä, mitkä on niin kuin jengin mielestä ne, just ne yhden hitin. Joo, siis sama mullakin, että nämä on enemmänkin se, että mitä on niin kuin tuolla maailmalla listattu. Kyllä. Joista mä oon kyllä silti valinnut omat semmoset, mitkä mä edes tiedän. Mutta se, että tämä ei olisi ehkä mun henkilökohtainen lista suoranaisesti, mutta... No, mulla nyt ei ole, mä en oikein osaa listata niitä silleen samalla tavalla. Ehkä niin, niin tarkasti. Sekin on totta, mutta... musiikki on tosi vaikea arvioida, että mikä kyllä. on parasta. Mä en ole mikään arvioija, mutta mennään näillä. Mutta nämä on biisejä, mitä minäkin tiedän. Kyllä, mutta kyllä. Joo. Mikä se on sun? No, mulla olisi tämmönen, mä oon melko varma, että tämänkin on varmaan kaikki kuuluu, nimittäin Las Ketchupin The Ketchup Song. Ai vitsi! Ketchup Song. Siis... Kun mä etin suomalaisia, niin tuli niinku ulkomaalaisia paljon, ja siis mä en niitä sitten lukenut, kun mä etin vaan, että mitä Suomessa on, ja näin. Niin tää tuli niin monesti vastaan, että jengi on keskustelupalstoilla laittanut tätä, että tää on niinku yksi suosituimpia, ja mä en oikeesti kestä. Tätä on tullut kans niinku... Tätä on tullut kuunneltu tosiaan monta kertaa. Siis, no niin. Siis tää on taas semmoinen klassikko biisi, jonka kaikki niinku haluis hoilata mukaan, mutta kukaan ei osaa sanoa. Ja ainakaan tää versio. Tästä on tehty itse asiassa 3 versiota. Mutta tää eri, on se. Eri kielillä, mutta tää on se aito versio, missä on vähän sekaisin kaikkea. Kyllä. Ja siis kieltä. Tää on ihan oikeesti, siis tätä on tullut niin paljon tanssittua, että niinku, ymmärrä en yhtään mitään, mutta sitten niin kauhean menoa päällä koko ajan, kun tässä on sitä meininkiä, tämä musiikki on semmoinen ja tanssi. Siis toi tanssikin on semmoinen niin selkeä, niin helppo, minkä kuka tahansa voi opetella. Ja mä muistan myös sen, että silloin, tämä on julkaissut 2002. Eli tämä on tosi vanha biisi jo. Mutta kuitenkin mä ajattelin, että tämä on vielä vanhempi. Ajaa. Okei. Joo, ei tää on kyllä, ei tää on enää ysäriä, että. Jotenkin mulla oli semmoinen, että tää on kans niinku ysäriä. Ja siis jotain ne tässä on tehnyt oikein, koska tää nousi 26 maan lista ykköseksi. Ja 2006 mennessä sitä myytiin yli 7 miljoonaa kertaa. Tätäkin on katsottu siis YouTubessa 120 miljoonaa kertaa, yllättävän vähän toisaalta. Niin, no mutta... Mutta paljon silti, siis niin, iso luku. Ja Spotify on muutenkin, niin kuin se on se juttu yleensä. Niin, katsotaan. Mutta jännä, että toisaalta 2002,
Luulisin, että täällä olisi, niin kuin, mutta ehkä se olisi vaan mennyt ohi, koska mun mielestä YouTuben kuuntelu, se mitä ihmiset kuuntelee YouTubessa, niin eihän ne laita sitä silleen niin kuin kännykästä soimaan, kun ne lähtee johonkin, vaan ne kuuntelee sitä kotona sitä, mutta kyllä. Vähemmän ehkä tulee kuunneltua sitä kautta, jos suomeksi yritän puhua. Mutta Spotify-versiokin saanut 130 miljoonaa, että tosiaan, ja jälleen kerran, pudotus on huima seuraavaan biisiin, että niiden toiseksi suosituin biisi on vaan 1 000 000 kuuntelua saanut niin. Spotifyssa, eli selkeästi niin kuin yhden. Niitä nämä muut biisit ei ole kiinnostanut. Ja siis kun en mä tiedä tuolta mitään muuta. En minäkään. Tässä on tämä, että mä en tiedä mitään muuta noilta. Sillä, että, niin kuin Maskarassakaan oli silleen, että mä en tiennyt edes osannut sanoa yhtään biisiä. Tästäkään mulla ei mitään hajua, mikä olisi, koska nimenomaan yhden hitin ihme. Kyllä, kyllä. Ainakin nämä on itselle, koska tämä on ihan totta, mä en osaisi yhtäkään. Niin kuin. Mutta tästäkin tulee niin kuin mieleen kesät. Tämä on tämä kesäbiisi. Tästä tulee mieleen kesä niin kuin 2000-luvun alkupäivä. Mulla on tähän mennessä tullut oikeastaan melkein kaikista. Mulla on semmoinen niin kuin aina, missä mä oon kuunnellut, tai näet kun mä oon kuunnellut, näet mitä tähänkin asti on tullut, niin mä oon kuunnellut aina kesällä. Aina niin kuin on ollut joku popivehje siinä vieressä kuunnellut sitä jostain semmoisesta niin kuin aina. Ja jotenkin se on vaan se, ehkä se kesä on jotenkin semmoinen, että milloin kuunnellaan sitten hirveästi ulkona biisejä. Niin. Just ollut kavereiden kanssa tavallaan, niin kuin, tulee vaan mieleen kavereiden kanssa hengailut. Niin, just niin. Sehän se. Okei, no. Mikäs biisi sulla on? Okei, tää on tää Martti Vainaa ja Sallitut aineet, pelimies. Biisi. Oi, oi, oi. Ja tää soi kans niin paljon mun päässä. Siis tää soi itse vähän väliin mun päässä. Tää ei oo niinku kadonnut mun elämästä. Jotenkin se vaan tulee jostain. Niin tai sitten nämä vanhat biisit muutenkin tulee. Eli, mutta tää on kyllä niin silleen hyvä mun mielestä. Mun mielestä tää on tosi hyvä. Tää on. Mä laitan soimaan. Joo. Tämä on siis niinku, tämä on eeppinen biisi. Tämä voisi olla, mulla jos mut kysyttäisiin niinku Suomi-listan kärkipäätä, niin tämä olisi mulla siellä. Siis tämä on edelleen, siis tämä on ihan sika hyvä. Tämä on kova biisi ja tämä on niinku, tässä on niin hyvä meininki. Mä ihastuin tähän silloin, kun tämä tuli ekan kerran ja niinku, mä oon aina tykännyt tästä. Vaikka tämä niinku tavallaan unohtaa joskus tämän biisin, niin heti kun tämän kuulee, niin tämä on sellainen, että nyt lähtee. Joo, ja sit se soittaa, sit se laittaa taas soittolistalle uudelleen jotenkin. Ajattelin, en mä tätä kuuntele. Käy takaisin soittolistalle. Se on niinku, seilaa mulla tosi paljon soittolistan välillä, koska mä ajattelin, että en mä tätä niin paljon kuuntele. Vähän sitä niinku, tavallaan käytän sitä soittolistaa läpi, mutta ei, kun tämä ilmestyy sinne jotenkin aina. Koska... Tää on vaan hyvä. Mä jotenkin, siis mä oon ihminen, joka kuuntelee aika laidasta laitaan musiikkia. Sama. Mutta niinku, just se, että mä myös rakastan näitä vanhoja biisejä, koska niissä on ihan oma tunnelma. Niissä on muisto sieltä jostain, milloin sä oot kuunnellut niitä tai jotain. Niin se on niinku tosi jotenkin... joo. Mutta siis yhden suurhitin sai aikaan Martti Vainaa ja Sallitut aineet-niminen yhtye, joka perustettiin vuonna 2001. Aluksi cover-kappaleita esittänyt bändi iski Kultasuoneen pelimiesbiisillään, jonka se teki jyväskyläläiselle salibändiseura Happeelle. Pelimieskappaleesta tuli vuoden 2005 kesähitti, nousten heti singlelistan ykköseksi. Yhtye julkaisi yhden albumin ja muutamia singlejä, joista viimeisin on vuodelta 2007. Eli tämä on oikeastaan niitten se. Kyllä, kyllä. Ja tosi niinku jännää, mistä se on lähtenyt. Että se on tehty jollekin sälibändin joukkueelle vaan tämä biisi. Ja tämä on silti ihan sairaan niin hyvä. Niin, ja sitten se nousi ihan huippuhitiksi. Ja siis Spotify-soittoja 6,8 miljoonaa. Kertoo paljon. Kyllä sitä on moni halunnut kuunnella. Joo, ja kuuntelee varmasti edelleen. Kyllä. Aika moni muu. Kaikki, mitähän mä olin sanomassa? Nyt mä en muista. Mutta siis joo, siis tämä on niinku oikeasti...
Siis tää kuuluu vaan mun listoille edelleen. Kyllä, kyllä, sama juttu. Tää on semmonen, mitä... Hyvä autobiisi esimerkiksi. Kyllä, siis joo, oikeesti. Tää on semmonen, mitä on hyvä heittää roadtripillä ja hoilata mukana. Kyllä, koska... Ja niitä... Siis niitä biisejä kyllä löytyy, mitä minä pystyn kuuntelemaan roadtripillä. No joo, mut sit, tätä ei aina muista. Tää pitäisi muistaa jotenkin taas. Aina autoilla ja tälleen. Mutta tästäkin, jostain kumman syystä, mulle tulee kesämieleen pakko. Niin. Jotenkin niin kun mä vaan näen itseäni kuuntelemassa jossain kalliolla kavereiden kanssa tätä. Mä vaan niin kun näen nämä tilanteet, koska mä muistan, milloin mä oon kuunnellut näitä biisejä. Muistan hetkiä, milloin näitä kaikkia biisejä on niin kun tullut. Niin se on vaan mun muistoja näistä biiseistä niin sanotusti. Kyllä. Mut mikä se on sun seuraava? No, mulla on nyt semmonen biisi, joka on ikivanha. No ei nyt ihan ikivanha, mutta tääkin on semmonen, että aika moni tunnistaa tämän viimeistään siinä vaiheessa, kun tämä lähtee soimaan. Bändi on Right Said Fred. I'm Too Sexy. Mä en muista itse asiassa, toi ei nyt nimi ole mulle mitään. Musta tuntuu, mä veikkaan, että tämän tunnistaa, kun tämä alkaa soimaan. Katsotaan, pistetään se soimaan. Katsotaan, tunnistatko. I'm too sexy for my love. Too sexy for my love. Love's going to leave. Okei, riittäisikö se jo? Riittää, oikeesti. Mä oon sanaton. Mut ootko kuullut aikaisemmin? Mä en muistanut tosta mitään muuta kuin ton yhden niinku, lauseen, heti kun se rupesi laulaa sitä. Mä oon sanonut, okei, noit biisei on aika paljon tollasia, joten niinku, et onko tää. Sitten mä rupesin miettimään, että onks tää se, niin on tää se. Kyllä, tää on just kyllä. Se, mitä ei niinku. Tässä on aivan hirveä musiikkivideo, tää on oikeesti aivan hirveä. Tämähän on tehty vähän niin kuin kieliposkella. No joo, no mä huomaan. Että et, on niin kuin, tässä niin kuin, nauretaan mallimaailmalle. Ja, no, ja joo. Niin kuin. Mut siis jotenkin tää on vaan hirveitä kuraa. Tää, joo. ei ois munkaan, mut siis mä, mun mielestä, mä jotenkin mä tykkään tosta biisistä. Musta siinä on niin kuin semmonen, just se sarkastisuus ja sit semmonen niin kuin, se niinku sen kuulee sitten se laulusta, että se niinku laulajakin yrittää saada sen ulos sen äänen sillä lailla, että se on niinku itseään täynnä. Se on, minä. Jotenkin mä niinku tykkään siitä, niinku, just siitä sarkasmista, mitä siitä huokuu. Mut siis vuonna 92 julkaistu biisi nousi brittilistoilla, singlelistalla numero 2. Ja sen jälkeen myöskin 7 maassa, kuten Australia, Kanada, Irlanti, Jenkit. Eli tämäkin nousi silloin kovaksi hitiksi. Oikeesti, mä en. Ja mä en löytänyt sitä, tää on joku mix-versio, niin mä en tiedä mikä sen originaalin... Jos tää ei tarvii etsiä. YouTube soittomäärä on. Katsotaan mikä Spotify-soittomäärä on sillä. Musta on ihan mielenkiintoista siis, katsoa näitä. Mä oon oikeesti tästä biisistä vaan niin sanaton, koska mä oon vaan... Muistan, mutta en mä ole kuunnella. En mä sitä rupea kuuntelemaan. Ei se soi niin, mulla. Missä se niin. Ikinä on mun soittolistalla. Mä olen vain kuunnellut sen tasan sen kertosäkeen tai ton niin. Tietyn lauseen. Mä oon kuullut tai on ollut jossain, niin kuin, jos jotkut tekee joku videon tai tällainen. Se on ainoa, mitä mä olen siitä enemmän kuullut. Mutta... Tämäkin on Spotifyssa saanut 79 miljoonaa. Melkein 80 miljoonaa kuuntelua. Että miksi? Suhteellisen suosittu biisi. Näillä on poikkeuksellisesti toinen, You're My Mate, mä en osaa lausua englantia näköjään, no niin 16 tosiaan. Miljoonaa, mutta ei sekään ole niinku tavallaan lähelläkään sitä 80, että sillä tavalla, ja sekin on niinku paljon myöhemmin julkaistu, että jos ajattelee, että toi 92 ja toi You're My Mate on 2001 julkaistu. Nämä on tehnyt musiikkia näköjään vielä 2010kin, että mä en jaksanut vielä vääntää, mutta joo. Joo, mä miten mä nyt sen sanoisin? Siis en kuuntele, vaan sanon, mä en kuuntele. Tätä on kuvailtu, että humoristinen, mutta väärin ymmärretty vitsailu miesmalleista ja mieskehonrakentajista. Kyllä, se on niinku se niinku se, ydin tässä biisissä. Että... Joo, mutta siis ihan, siis olisiko voinut tehdä jotenkin vaikka muuten tämän biisin. En tiedä, mä jotenkin pidän tästä.
Mä en pysty. Mä kuulen tätä kyllä paljon, mutta tai olen kuullut paljon, mutta en halua kuulla tätä paljon. All right, no, mikä sulla on seuraavaksi listalla? Tää on siis, jos ei muista, niin hämmennyin, koska Tea tytöt tykkää. Joo, siis muistan. Tämä biisi. Tää on tota, kyllä. Tätä, siis mä hoilan tätä edelleen välillä ystävän kanssa silleen vuoron perään. Laitaanko saman pian soin? Kyllä, laitetaan. Y-ta-po-jane. Mä elän mun elämän, jätä mut rauhaa. Älä jätä viesti vastaajan tai kuljetta hoitaa. Yes. No niin. Tässä on kova meininki, että kyllä tästä tulee niinku nuoruus mieleen. Tää on kumminkin, kuin vanha biista? No siis, joo. Tea, eli Tea Hilloste nousi suomalaisten tuntemaksi televisio-ohjelma Popstarin myötä, jossa koottiin Chain-niminen yhtye. Sen historia jäi lyhyeksi, sillä vuonna 2004 perustettu bändi lopetti toimintansa jo alkuvuonna 2007. Samana vuonna Tea Hiilosteen ensimmäinen single Tytöt tykkää julkaistiin, ja se nousi Suomen virallisen singlelistan kärkeen. Siitä tuli The Voice-radiokanavan valitsemana vuoden virallinen kesähitti. DJ:t valitsivat Tytöt tykkää -biisin vuoden 2007 kappaleeksi ja Tea Hiilosteen vuoden tulokkaaksi. Lauluun tehtyä musiikkivideoita Lauluun tehtyä musiikkivideota on toistettu YouTubessa yli 2 miljoonaa kertaa ja singleä on myyty yli 28 000 kappaletta. Tea on julkaissut kaksi albumia ja yhden lapsille suunnatun albumin, jossa ensimmäisen singlen mukaan suosioon ne eivät enää ole nousseet. Kyllä. Joo, mielenkiintoinen juttu sinänsä, että just toi, että tämä Tytöt tykkää -biisi ei selvästi ole lapsille suunnattu biisi. Ei. Ja se on täälläkin Spotify-listoilla saanut 3 miljoonaa kuuntelua. Kyllä. Loput sen top Spotify-listasta on juuri näitä lasten biisejä. Että sinänsä jännä, että mikään sen niinku aikuisille suunnattu muu biisi ei ole noussut edes niinku Spotify-listoille. Mä tiedän Tealta tämän Tytöt tykkää, ja sit se, mikä on varmasti se lapsille suunnattu on se Tehdään sormista sakset tai se biisi. Joo. Niin se on kans sitten toinen, minkä mä tiedän, mutta niinku, Mutta toi on jännä biisi sinänsä, että niinku, tehtäisikö tommos biisiä enää nykyään? En mä usko. Mäkään en usko, koska tuossa oli niin vahvat sukupuoliasenteet tuossa biisissä, että niinku, musta tuntuu, että tommos biisiä ei enää helpolla tehtäisi nykyään. Mutta hyvä biisi, hyvä tuommoinen rallatus. Ei kyllä, mulla ei nousisi mihinkään mun top-listalle. Kyllä tuota voi kuunnella, mutta... Harvoin. Mä en muista, milloin mä oon kuullut ton viimeksi. Mä oon hoilannut sitä siis päässäni, tietysti, ja silleen niin kaverinkaan välillä just sitä, niin kuin, ja mä elän mun elämän, jätä mun... Niin, siis lähinnä se, mä elän mun elämän, jätä mut vaan biisi. Sitä lausetta me hoetaan, mutta ei niin kuin mitään ehkä sen isompaa... juttu. En mä niinku ton muistaa ton biisin, mutta se ei ole mun soittolistalla, eikä se tule mun soittolistalla. Joo. Joo. No niin. Mulla olisi seuraavaksi. Tää on semmonen biisi, mitä on mun mielestä miksattu paljon. Et jengi saattaa tuntea tän biisin jonkun toisen biisin kautta. Okei. Mutta voi olla, että tuntee tänkin. Tää on siis vuodelta 97. The Verve-bändin Bittersweet Symphony. Hmm. Sanoiko mitään nimi? Aika vaikea. Soimaan. Mä arvaan. Mä veikkaan, että tämä on semmoinen biisi, mikä pitää kuunnella alusta, koska tämän alkusekunnit sä tunnistat heti tämän. Sanoiko mitään sulle? Ei mitään.
mitään. Ei mitään, ihme. No, sitä mä en oo kuullut. Tää on sun ikäinen biisi, että ei sinänsä mikään ihme, niin, no, että et tunnista. Mutta siis mä tiedän, että tää on miksattu moneen, niin kuin DJ:t on miksanut tätä mukaan. Varsinkin tota aluviulu, sitä käytetään tosi paljon. Ja siis YouTubessa 800 miljoonaa katselua. Oho. Spotifyssä 720 miljoonaa, tai 730 miljoonaa käytännössä kuuntelua. Et aika hiton iso hitti. Ja tää on vähän kyseenalainen bändi, koska ei tää Verb mikään niinku ihan sillain tusinabändi ole, että sillä olisi niinku pelkkiä floppeja tämän jälkeen. Et sillä on muutama onnistunut biisi, itse asiassa samalta levyltä. Et ehkä voisi sanoa, että tää on niinku yhden levyn ihme. Okay. Että tää kyseinen levy, mistä tää löytyy, Urban Hymns vuodelta 97 tosiaan, sen monet biisit on noussut niin kuin lähelle 100 miljoonaa. Oho. Mutta siis en ikinä ole elässäni kuullut, en kyseistä niin kuin biisiä, en mitään tästä. Tää on mulle aivan vieras. Vaikka sanon, mä olen sillä, että okei, jos oon kuullut, niin sit mä varmaan jossain tosi radiossa joskus sata, enkä muista, mutta siis mulla ei ole mitään hajua tästä biisistä. Varmasti siis niin kuin hyvä omalla tavallaan, tai siis sillä enhän näin kuunnellut tuota kokonaan, mutta siis en ole tähän mennessä kuullut kertaakaan, paitsi nyt. Joo. Ensimmäinen kerta, ainakin muistissani. Tosiaan 97 julkaistu, ja se nousi parhaimmillaan Britannian singlelistan toiselle sijalle, ja niin kuin kuulitte, nuo luvut on aika korkeat. Sen lisäksi tässä on semmoinen jännä tämän biisin suhteen, että tässä biisissä on pätkä Rolling Stonesin The Last Time-biisistä. Okei. Okay. Ja ne joutu oikeuteen tästä. Ja ne joutu luovuttamaan tämän kappaleen oikeudet ja tuotot Rolling Stonesille. Oho. Ja niin kuin vasta vuonna 2019 Rolling Stones palautti oikeudet takaisin. Ai vasta? Vervelle. Oho. Okei. Kun ajattelee, kuinka paljon tätä on kuunneltu, niin aika ison kakun nappas Rolling Stones tämän biisin tuotoista todennäköisesti. Kyllä, eli ne isoimmat, mitä siitä tuli. Niin, niin. Kun se alkoi, ne on varmaan huomannut, että se ei ole niin menestynyt enää, ehkä välttämättä, kun silloin aluksi oli, niin sit on silleen, että on ihan sama. Niin, tai ehkä sitten toisaalta Rolling Stones on ehkä ajatellut sitä, että Mick Jagger, että niillä on jo tarpeeksi rahaa, ja ne haluaa, että Vervekin saa omansa tosta biisistä, koska kumminkin eihän tää ollut sen Rolling Stones-biisin niin kuin ansiota, tai sen osuuden niin ansiota, että tää on. Kyllä. No, mutta hyvä, että ovat palauttaneet kuitenkin sen niin. Joo, ihan kiva kädenojennus, vaikka vähän turhan myöhässä ehkä silleen, että suurimmat tulot siitä on varmaan yhdetty. Kyllä. Mutta joo, että tulisi jotakin, niin sehän oli sitten Mutta tää ehkä kertoo sen, miksi niiden seuraavat biisit ei ole kauheasti menestynyt, koska niin, koska Rolling Stones kiskas ton tosta välistä. Kyllä. Se saattaa vähän kyllä vaikuttaa bändiin. Saattaa ehkä mahdollisesti. Joo, mutta kuulijoista varmaan osa tunnistaa tän. Joo, no nyt mulle meillä pakko myöntää ensimmäinen vieras. Ensimmäinen, mitä sä et ole tunnistanut. Kyllä, jännä. Ensimmäinen, mitä en. Voi täällä tulla muitakin. Tää on silleen, kun tää on vähän erilaiset ehkä. No en tiedä. En osaa sanoa näistä kolmesta viimeisestä biisestä. Voi olla, että oot kuullut, voi olla, että joo. Okay. All right. Mikäs sulla olisi? Valvomon Mikä kesä, joka edelleen, joka ikinen kesä, joka kesä. Tämä on hitti, mikä niin kuin oikeasti on pysynyt ja tulee mun elämässä pysymään niin kauan kuin vaan voi pysyä. Ja tämä on just taas semmoinen legendaarinen todellakin yhden hitin ihme. Kyllä. Ei mitään hajua, tämä vaan tuli yhtäkkiä. Mä muistan, kun tämä yhtäkkiä vaan ilmestyi yksi kesä tämä biisi, ja sen jälkeen ei mitään koko bändillä. No. Laitetaan soimaan. Kyllä. Yes. Noin. Joo, siis tää on vaan ihan eeppinen. Tän voisi kuunnella niinku putkeen kokonaan
Oudesta. Niin pysäyttää mihinkään tätä, koska... niin, koska tämä voisi vaan kuunnella alusta loppuun asti joka kerta. Mutta siis joo, vuonna 2006 yksikään suomalainen ei välttynyt radiossa soivalta Mikä kesä -kappaleelta. Takana on yhtyeen nimeltä Valvomo. Bändi on julkaissut 2 albumia vuonna 2006. Heitä ensimmäinen Kivi ja vuonna 2008 Toivo. Heitä ensimmäinen Kivi-albumilta lohkaistiin hitiksi noussut Mikä kesä, joka myi kultalevyn arvoisesti. Se nousi myös Suomen virallisen singlelistan ensimmäiselle sijalle 7 viikoksi. Ihan huikee. Juttu. Kyllä. Mikä kesä julistettiin suuren suosion takia vuoden 2006 kesähitiksi, ja yhä edelleen se toimii kesätunnelmaa nostettavana kappaleena. Suomen virallisella latauslistalla kappale saavutti parhaimmillaan sijaan 9, mutta radiolistalla ja Rumban top 50-listalla Mikä kesä oli sijalla 1. Kyseisen hitin jälkeen yhtyeen suosio hiipui, eikä se ole vuonna 2008 tehdyn Matkaan promosinglen jälkeen julkaissut uutta musiikkia. Harmi. Mutta tämä on se niinku iso juttu. Tämä on niin iso juttu. Tämä on se kesäbiisi. Tämä on mun mielestä myöskin semmoinen biisi, mikä myös voisi olla myös vihatuimpien biisien listalla. Siis voi, kyllä. Siis koska tämä on semmoinen niinku letkeen rallatus, mikä niinku... Tiedän ihmisiä, joita tämä saattaisi ärsyttää, sanotaan. Okei, no niin. Siis tiedät jonkun ihmisen. Okei, mutta kato, kun mä en siis tiedä, että yhtäkään ihmistä tällä hetkellä, niin kuin ainakaan vielä, että tätä ärsyttää. En kyllä hirveästi puhu, niin kuin, jos mä puhun musiikista, niin mä aina sanon, että mulle menee niin kuin kaikki. Tai tavallaan, että mä oon kaikki ruokainen sinänsä, mutta ei silleen, niin kuin, en niin, kuin niin paljon tiedä, mitä ihmiset silleen oikeasti kuuntelee. Mutta en ole kuullut itse mitään vihapuhetta tästä biisistä, vaan tämä on, niinku, siis tää on vaan soinut kaikkien mun läheisten ympärillä niin paljon. Ja tulee soimaan jatkossakin, koska tämä on niin ehkä hyvä. Ehkä se on se, että kun mun on toinen jalka metallimaailmassa, niin sieltä löytyy ihmisiä, jotka ei pidä rallatuksissa. Niin, se voi ehkä olla syy. Mutta itse olen tosi kaikkiruokainen ja mulle tämä on tosi semmoinen... Niinku, rakas kesäbiisi. Mulle tulee kesäfiilis, kun mä kuulen. Joo, ihan sama vaikka tämä olisi keskellä talvea. Ja, niin, no sepä se. Kesä se tulee silloin. Totta. Ja aina kun me ollaan autossa, niin aina tämä soi siellä. Aina jollain tasolla, jos mä ja tämäkin saanut Spotifys 6 miljoonaa soittoa. Huikea luku kotimaiselle biisille. Ja sitten just se, että seuraava biisi on saanut vain 113 000, eli siis selkeä ero. Siis erittäin selkeä ero. Et kyllä se romahti siitä, että oli vain tämä biisi. Ja kyllä. Mut legendaarinen biisi. Ja toi on semmoinen niinku hyvän fiiliksen biisi, missä ei ole niinku mitään. Tämä kestää aikaa esimerkiksi. Siinä ei ole mitään semmoista, niinku mikä niinku muuttuisi. No niinpä. Et väittäisin, että tämä tulee olemaan kestohitti. Joo, kyllä. Munkin mielestä. Ainakin itselle se on niinku semmoinen, se on top 10 listassa, siis oikeasti, tää niinku semmoisia kesähittibiisejä. Joo. No mulla olisi seuraavaksi Daniel Pauter. Daniel Pauter, Bad Day. Ja sanotaan, että niin, artisti ei sano mitään, biisin nimi kyllä sanoo, mutta mä en, artisti ei sanoisi mulle mitään, mutta mä uskon taas, että tää on semmoinen, että monet tän tunnistaa kyllä jälleen, kun tää lähtee vauhtiin. Tossa on official video, otetaan se. Laitetaan soimaan. Cause you had a bad day, you take one down, you sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie, you work on a smile and you go for a ride. You had a bad day, the camera don't lie, you come back down and you really don't mind. You had a bad day. Tää on mun mielestä yksi. Mulla olisi oikeasti niinku kylmät, ne olisi niinku kanalihalle. Joo, ihan. Kyllä, koska siis... Tämä on niin upea. Tämä on hyvä. Tämä on oikeasti hyvä mun mielestä. Ja tässä biisissä on mun mielestä jotenkin, mulla tulee niinku hyvä fiilis tämän kuuntelusta senkin takia, että mä tiedän, että tämä Daniel Pauter on itse tehnyt tämän biisin. Tämä on sen ihan oma biisi. Ja
tämä nousi, tämä siis tuli ulos 2005. Okei. Okay. Ja tota, tämä julkaistiin singlenä siis 2005 albumilla Daniel Powter, eli ihan omalla nimellä julkaissut sen. Yeah. Ja tämä nousi ensimmäiselle siellä Jenkeissä ja Irlannissa. Okei, okay. Jännä. Ja tota, jännä, että kyseessä on kanadalainen artisti, niin silti se nousi Jenkeissä Irlannissa niin kuin hitti-biisiksi. Niistä juuri. Että... Ja tämä oli tosiaan Billboard Magazine -lehden mukaan vuoden 2006 menestyneen kappale Yhdysvalloissa. Joo, ja tätä kertoo se, että laitetaan tosi monet niin kuin videoon. Kyllä, kyllä. Et niin kuin aina kun tulee siinä on tosi monta semmoista niin kuin hetkeä tavallaan videopätkää, ja sitten aina tulee vaan tämä niin kuin yksi tietty koota siinä. Sitten on just sellainen... Niin kuin... niin. Eli onko tämä niin kuin biisi, joka on vähän niin kuin meemiytynyt? Joo, musta tuntuu, että niin vähän. Musta tuntuu, että vähän on kyllä, joo. Mutta 216 miljoonaa YouTubessa tällä virallisella biisillä, kyllä. Ja tota, Spotifyssä 439 miljoonaa, eli ei huono. Ei, ja laitoin sen myös äsken soittolistalle, koska siis, mä kuulen tämän biisin aika monessa paikassa, mutta sitten se ei koskaan päätynyt mun soittolistalle. Nyt laitoin sen soittolistalle. Hyvä. Joo. Alright. Okei. Okay. Seuraavaksi, no, täältä on tullut kyllä biisejä, mutta siis tämä on aika iso juttu ollut, tämä Pojun poika saunoo biisi. Oi, että joo. Se on kyllä. Se on taas biisi, joka ei tarvitse paljon esittelyjä. Ei se oikein. Mä veikkaan, että tämänkin aika moni on kuullut. Mä laitan sen soimaan. Tämä on pääsuoji joka paikassa. Tästä ei tarvitse paljon puhua, mä veikkaan, että kaikki tietää. Mutta kerron historiaa siitä silti. Mutta siis taiteen ja nimeä Poju käyttävä Pasi Heinonen sai mainetta vuonna 2011 julkaisusta Poika saunoo -kappaleesta. Se oli tehty jääkiekkojoukkueen Jypin mahdollisia Suomen mestaruusjuhlia varten, mutta pääsi sen sijaan esiin jääkiekon maailman mestaruuskisojen yhteydessä, kun Suomi voitti mestaruuden. Kappale nousi suosioon ja oli kevään 2011 useita viikkoja sekä Suomen myydyin, ladatuin että tanssituin single. Pojun menestystarina Poika saunoo -kappaleen veroisessa mittakaavassa jäi kyseiseen kappaleeseen, sillä sen veroista hittiä ei ainakaan toistaiseksi ole syntynyt. Pasi Heinonen on julkaissut sen jälkeen runsaasti musiikkia sekä Pojun nimellä että omalla nimellään, joista viimeisimmät ovat vuodelta 2018. Ennen Pojun aikakautta Pasi Heinonen esiintyi vuonna 1990-luvulla Funkikarkurit -nimisessä yhtyeessä ja toimi Hausmyllyn laulajana vuosina 2007-2010. Mä en tiedä. Tämä oli uusi tieto itsellekin. Joo. Mutta siis mä olen kuunnellut Pojun biisejä. Ja tätä mä en ole viime aikoina kuullut niin paljon, mutta on myös Pojun biisejä tullut kuunneltua. Mutta tää on se, iso juttu oli, koska mä en ollut ennen kuullut tätä, ennen kuin tuli se Poika saunoo -biisi ja kaikki tällaiset, tai siis se mestaruusottelut ja kaikki tommoset. Niin kyllä. Sitten alkoi kuulua tätä biisiä tosi paljon, ihan joka paikassa, ja kyllä sitä tuli popitettua paljon. Tämä on eeppinen biisi, mutta täytyy sanoa, että tässä on sen verran muutosta tullut sen jälkeen ilmeisesti, kun toi tieto on, mikä sulla on. Okei. Okay. Koska mä katson Spotify-listoja, niin... Poika sauno on jäänyt kakkoseksi Pojun biiseistä. Tämä on, mikä siis on itse asiassa tullut? Kahden hitin bändi. Oho! Esson baariin. Aa, totta! 2017 julkaistu, eli suhtko tuore biisi. Sen takia se kyllä. Ei varmaan noissa tiedoissa siksi ollut. Siksi se, kyllä. Joo. Eli sehän on niinku nykyään myös joo, iso juttu.
Se on tosiaan, siis kun poika on saanut Spotifyssa 11 miljoonaa, niin Esson Baari 19 miljoonaa. Eli se ne on pysyy kasikädessä melkein toi. Joo, mutta kaksi. Just se, että tämä on kahden hitin ihme, koska seuraavaksi suosituin on vaan 500 000. Eli siis meillä on siis yksi kahden hitin ihmekin. Kyllä, hän on täällä. Poju. Mutta pitkään oli yhden hitin ihme tämä bändi. Kyllä. Että, tai artisti. Joo, hienoa. No niin. Mutta eeppinen biisi. Kyllä. Katsotaan, kuin eeppinen fiilis tulee tästä seuraavasta biisistä, mikä mulla on täällä tarjota. Mulla olisi nimittäin tämmönen kuin Cutting Crew. Sanoiko bändi mitään? Ei kyllä sano. Koska mullekaan ei sanonut mitään tähän bändin nimi, mutta biisin nimi I Just Died In Your Arms. Ei sano kyllä vieläkään mitään. Musta okay. Mä oon tosi huono englanninkielisissä. Ja tää on vanha, tää on 87 vuoden biisi. Okei, okay. Saa nähdä muistaanko mä tätäkään. Mutta, mulla on vähän fiilistä, että sä tunnet tän. Katsotaan miten käy. Laitetaan tää soimaan. Siis, tää on semmoinen biisi, mikä saa mut niinku jälleen kananlihalle. Tää on niin mahtava biisi. Voi kananlihalle, mutta siis tätä kuuluu. Oon kyllä kuullut. Siis mulla ei nimet yleensä ensimmäisenä kerro mitään, jos se on ulkomaalainen kappale. Kyllä. Mutta siis tää kyllä olen kuullut monta kertaa. Ja niinku, on hyvä. On tämäkin. Niin. Mennään siis sanoa, että kyllä mä menen ihan sanattomaksi tästä biisistä. Hän on sanottu. Tää on vaan, koska siis... Tässä on just sitä, mistä mä tykkään sit taas kasarimusiikissa. Mm. Tässä on niin upeat kitarat. Tässä on toi vie mut siihen fiilikseen. Mä muistan, kun mä muksuna, mulla oli semmoinen hirveä hinku päästä jenkkeihin. Mä halusin muuttaa. Mulla oli ajatus, että kun mä muutan, täytän 18, mä muutan jenkkeihin. No asiat muuttui siitä, ei tapahtunut niin. Mut joka tapauksessa mä olin niin ihastunut jenkkeihin. Tää on yksi semmoinen, tää soundi jotenkin tuo mulle se Amerikka-fiiliksä. Se on toi kitara. Mä en tiedä, mikä siinä on, mutta se kasari... Soundi. Se tulee vähän sieltä. Sieltä tulee, ja nytkin kun mä ajattelen sitä, että jos mä haluaisin mennä jenkkeihin, niin mä haluaisin sinne 80-luvun jenkkeihin. Mä en halua siihen nykyiseen jenkkilään, se on pilattu jo. Mä kiinnostan se nykyään. Sinne, mikä se, on, niin, se oli ennen. Se oli, niin, sinne, mitä se oli silloin. Kyllä. Mutta tota... Valitettavasti emme pääse siihen hetkeen, mutta ei ole valitettavasti siihen, mutta ei ole aikamatkustusta. Jos löydämme aikamatkustuskoneen tai tommosen, niin ehkä me sitten voidaan. Tämä on myös selkeästi tämmöinen hempeä biisi, mitä kaikki kuuntelee, koska 141 miljoonaa YouTubessa, 353 miljoonaa Spotifyssa ja seuraava biisi on 20 miljoonaa, eli siis taas huima hyppy siitä, että yhden hitin ihmeestä on jälleen kyse. Ja niin kuin, mun mielestä tämä on niin kuin luokkaa Bon Jovi, tämä, niin kuin, just tämä biisi. Tämä on niin kuin tasolla Bon Jovi. Tämä on niin hyvä biisi, tämä niin kuin kilpailee Bon Jovin biisiä. Tässä on vähän samanlaista semmoista, niin kuin, kyllä. Samanlainen meininki. Kyllä. Ja sitten kumminkin jännä, että ne ei ole onnistunut luomaan lisää. No mutta yhden biisin kuitenkin, joten. Joo. Ja... Se on aina hyvä, jos ainakin edes yhden biisin saa kyllä. onnistumaan. Ja tämän historiasta sen verran, että tosiaan tämä on brittiläinen bändi, joka on sinänsä jännä, että brittibändi, ja mulle tuli siitä Amerikka mieleen, ja niin kuin Amerikka-fiilis. Mutta tämä oli siis Amerikan singlelista ykkönen, Kanadan singlelista ykkönen, Suomen top 5, ei kun Suomen singlelista ykkönen, Briteissä top 5, ja sen lisäksi Etelä-Afrika, Ruotsi, Sveitsi. No, eli tämä on niin kuin todella hyvin menestynyt. Silloin, kun tämä julkaistiin vuonna 2005. Erittäin hyvin menestynyt. Joo, näköjään YouTube, tai siis, mun lähteen mukaan se oli 87, mutta sitten Wikipedian mukaan 86, että niillä paikkeilla varmaan 86-87 tai sitten julkaistu. Okay. Mutta eeppinen biisi, eeppisen listan loppupäässä on vielä yksi kova biisi, mikä meni mulla ykköseksi sinne sitten, mutta mikäs sulla... Ois siellä. No jos mä sanon Darude, niin tiedätkö siitä? Ai. Sä et voi olla laittamatta, se on niinku Sandström. Kyllä. Se kuuluu lausun väärin. Mä lausun tahallaan väärin. Kyllä. Ja ei hitto. Tää on kyllä eeppinen. Tää on niinku semmonen niinku, tää on Suomi-biisin Suomi-biisi. Tää on se, millä Suomi tunnetaan maailmalla. Tää on se, mikä niinku,
mikä niinku, millä Suomi niinku kaikki tietää, jos sä sanot I'm from Finland, oh Darud Sandström, ne niinku tietää sen aina, toinen on joku Mika Häkkinen, tulee ulkomaalaisille Suomesta, mutta niinku, siis tää on se ehdoton Suomen biisi, ja musta oli niin hieno hetki se, kun tää oli Suomi 100 juhlissa, tää biisi, ja se soi torilla, mä olin, kuuliks mä sen, mä olin jossain siellä lähellä, en ole varma, nyt en ole varma. Laita soimaan, herranjestas. Mulla on sellainen fiilis. Joko mä höpötän liikaa? Laitetaan soimaan. Löpötät nyt liikaa, mutta meidän pitää laittaa tämän soimaan. Herranjestas. Tätä olen odottanut. Tämä niinku alku on niin eeppinen. Se niinku kaikki, joka ihminen, joka maailman ihminen tunnistaa tämän alun. Okei. Okay. No. Siis mä niinku mietin tässä niinku biisin aikana, että hämmentävää, miten yksinkertainen biisi voi olla näin iso hitti. Ei sanoja. Kyllä. Käytännössä biisi on vaan pi-pi-pi-pi-pi, pum-pum-pum, pi-pi-pi-pi-pi. Kyllä. Niinku, siis jos niinku yksinkertaistetaan. Niinku, mutta silti tää on niin huippuhyvä. Siinä on niin hyvä fiilis, että mä rupesin niinku miettimään, että tätä voisi verrata johonkin Sibeliukseen, koska tää on niin hyvä sävellys. Vaikka... Kyllä. Tämä on vaan piipitystä. Siis jännä jotenkin niin kuitenkin. Siinä on niin että... hyvä meininki. Joo. Ja niin kuin loppujen lopuksi silti, vaikka se on niin kuin ensi kuulemalta, joku voi saada, että se on vaan piipipipipi. Mutta siinä on silti tarina. Kyllä. Se on, siis niin kuin... se on. Se on hyvä. Mutta siis on siis kappale, joka 2000-luvun alussa oli kaikkien huulilla. Se oli menestys Suomen lisäksi Iso-Britanniassa ja muualla Euroopassa. Vaikka siitä on ihan sikakauan, niin kappale soi Yhdysvalloissa, joissa se ylitti kultalevyn rajan vuonna 2010. Ja mitä siitä on niin kuin 12 vuotta? Ja se on kova juttu, että suomalainen eikö, mitä tästä on? Kauan tästä, Herran Jumala, 12 vuotta. Miten niin, mä sain 12? Ja mitä sanoit? Et sanoit 2010? Mä sanoin, kun se, että kun siitä on julkaisusta on 22 vuotta. Niin? Vitsi. Okei, siis siitä on 22 vuotta, mutta siis kultalevyn rajan vuonna ylitti niin kuin siellä Yhdysvalloissa 2010. Vuonna 2000 single oli maailman parhaiten myynyt 12 tuuman vinyylilevy. Siis uskomatot, kun ajattelee, että Suomesta ponkas. En tiedä, mikä on just näin hetken, mutta ihan varmasti edelleen on Spotify-musiikkipalvelussa kuunneltu yli 100 miljoonaa kertaa, ja varmaan siis edelleen yli, mutta siis erittäin mä voin kertoa, kuinka paljon yli kohta. Biisin takana on Darude, eli oikealta nimeltään Ville Virtanen. Menestyssinglen myötä Daruden debyyttialbumi Before the Storm myi 800 000 kappaletta, mutta sen jälkeen ilmestyneet levyt, vuonna 2003 julkaistu Rush, 2007 julkaistu Label This, ja vuonna 2015 ensisoittonsa saanut Moments eivät ole yltäneet samaan. Tämän biisin jälkeen huomio Suomessa jäi laimeaksi, mutta ulkomailla Darude menestyy DJ:nä. Joo, se on muuten jännä, että tosiaan niin kuin levyttävänä artistina Darude ei ole niin kova niin kuin näillä uudemmilla biiseillä, mutta sitten niin. Tosiaan niin kuin livenä niin kuin jengi arvostaa tosi kovasti Darude ja käy sen keikoilla. Ja päivitys siihen 100 miljoonaan, nykyään se on 290 miljoonaa. Jessus. Ajatelkaa kotimainen, jos me ollaan puhuttu näistä aikaisemmista kotimaisista suomalaisista yhden hitin ihmeistä, niin luvut on ollut siinä 10 miljoonan paikkeilla. Niin 290 miljoonaa suomalainen. On ihan hiton hyvä. YouTubessa 231 miljoonaa katselua sillä alkuperäisellä videolla. Ja tota... Siis kova. Kova. Ja siis edelleen. Esimerkiksi Darudella on
3 miljoonaa vakiokuuntelijaa Spotifyssa kuukaudessa. Mikä on sekin ihan huippuluku ollakseen suomalainen. Sama on ihan vitu hyvä. Niin, niin. Ja mä laittasin tämän, tämä biisi on mun mielestä kaikkien aikojen One Hit Wonder. Vaikka mä kerron vielä yhden biisin, niin se ei pääse lähellekään tätä biisiä. No. Ja vaikka okay. Niinku siellä on Lasketsupit ja muut, jotka on niinku, niin mulle tää on kaikkien aikojen ykkönen, tää Sandstorm. Okei, okay. No mikä se sun? Mutta viimeinen biisi on... Ennen eläintä. Ennen eläintä on Mad World. Okei. Okay. Ja tää on Gary Julesin. Ja jännä on se, että siis tää Mad World on Tears for Fears-bändin vuonna 82 tehty biisi. Mutta siitä tuli hitti vasta, kun Gary Jules julkaisi siitä oman versionsa. Ja me kuuntelemme nyt sen version. Okei. Okay. Tää on... En ole kuullut aiemmin. Etkö? Mun mielestä tämä on ihan älyttömän kaunis kappale. On, ja... mutta en ole kuullut vaan aiemmin. Joo. Ja tää se jäi on... jotenkin koukkuun. Tämä on semmoinen, mikä vangitsee. Sitten tässä on, niinku... tää on vähän semmoinen emo-biisi. Tämä on semmoinen niinku pikkusen masentava biisi. No joo. Mutta toisaalta siihen... tässä tämä on niinku tosi rauhallinen ja semmoinen niinku lämmin biisi. Kyllä, ja sitten jotenkin niinku siihen rupesi keskittyä enemmän. Sitten semmoinen niinku tosi... Tulee semmoinen... Niinku... En mä tiedä, ehkä se on toi soundi, joka tekee semmoisen tosi rauhallisen niin kuin fiiliksen vähän itselle tai sellaiseen niin kuin, semmoiseen. Mutta en ole itse aiemmin kuullut biisiä. Joo. Se on tota, jälleen hyvin paljon kuunneltu. Eli täällä oli tota... No, nyt tähän tuli joku lappu eteen. Mene pois. Mene pois lappu. Mun plugi nyt blokkaa tuon luvun. Mutta joka tapauksessa täällä oli yli 100 miljoonaa YouTube-kuuntelua ja tota Spotifyssä 204 miljoonaa. Eli paljon on kuunneltu. Paljon. Ja ihan mielenkiinnosta mä käyn katsoa, löytyykö se alkuperäinen täältä. Joo. Mielenkiintoinen vertailu, se alkuperäinen Tears for Fears-versio, niin on 89 miljoonaa kertaa kuunneltu. Okei. Okay. Ja eiköhän sekin ole lähtenyt nousuun vaan sen takia, että jengi on kuullut ensin tämän Gary Julesin versio ja sitten tota, lähtenyt kuuntelemaan sitten tota. Kyllä. Koska se ei silloin alkuperäisesti, niin se ei noussut kauhean isoksi. Okei. Okay. Mutta tosiaan tämä lähti hitiksi sen takia, että tästä tehtiin Gary Jules-versio, tehtiin elokuvaan Donnie Darko vuonna 2003. Ja siitä se sitten lähti nousemaan. Ja se oli numero ykkönen brittien singlelistalla 3 viikkoa putkeen. Ja oliko tässä jotain muuta lukemaa siitä? No joo, tästä ei sen enempää ollut lukemaan, mutta okay. Iso hitti. Ja mä laitoin tän itse sen takia tähän, koska mä, niinku, vaikka tämä ei ole lukemallisesti ehkä isoin näistä, mitä me käytiin läpi, niin mun mielestä oli silti niinku, kärkipäätä ja okay, päätyy ykköseksi sit mun listalla sen takia. Mutta okay. Edelleenkin, jos mä olisin tehnyt kotimaisista, niin, tai jos mä valitsisin kotimaisten ja ulkomaisten väliltä niinku maailman suurimman yhden hitin, niin se olisi se Sandstorm. Okei. Okay. Mulla ehkä ykköseksi menisi toi Mikä kesä. Se varmaan on. Mutta tää toinen tulee sitten aika perässä tässä kyllä. Niin, niin. Tai tuo, mutta. Mutta tässä oli meidän tota listaus. Listaus ja... musiikeista ja kiitos aiheesta, joka meille tuli. Ja tota, mennäänkö me eläimeen? Mennään eläimeen. Kyllä.
mä en oikeesti, joko mä oon tyhmä tai sit mä oon tyhmä, mä en tiennyt, että tää on oikeesti kala. Eli merikissa, eli kissakala, on pohjoisissa merissä elävä tylppähampainen ja vahvaleukainen kala. Virheellisesti myös monneja, etenkin piikkimonnia, kutsutaan kissakalaksi niiden englanninkielisen nimen catfish mukaan. Mutta se on siis virheellinen. Mutta joo, eli siis merikissa on yleensä alle metrin mittainen kala, väriltään harmaan vihreä tai mustan tai punaisen ruskea. Ruumiissa on 10-15 tummempaa poikkijuovaa. Merikissa elää kalliopohjilla, harvemmin hiekka- tai mutapohjilla, yleensä 20-100 metrin syvyydessä. Se syö kalaa ja kovakuoriaisia pohjaeläimiä, kuten simpukoita, merisiilejä ja taskurapuja. Se elää siis Pohjois-Atlantin molemmilla rannikoilla ja pohjoisessa Grönlannin, Islannin ja Huippuvuorten vesillä. Se esiintyy Vienan meressä, Skandinavian rannikolla ja Pohjan meressä ja myös lounaisessa Itämeressä sekä etelämpänä Biskajan lahdella ja Välimeren Genovan lahdella. Siis kyllä tätä löytyy tätä. Joo, ei se ole mikään harvinainen kala. Ei, se ei ole harvinainen, mutta oikeasti mä en tiennyt tätä. Amerikan rannikolla se on yleinen Cape Codiin saakka etelässä, mutta tavataan joskus New Jerseyssä asti. Miten nyt? Joo, okei. Suomeksi siis. Kalastajat pyydystävät merikissoja tavallisimmin pitkällä tukevavartisella kiheellä, koska silloin otus ei pääse hyökkäämään sukeltajan kimppuun. Haavoitettuna ja ärsytettynä kissakala käyttäytyy erittäin aggressiivisesti hyökäten kaiken lähellä olevan kimppuun. Norjalaiset kalastajat murskaavat merikissan pään veneen laitaan vasten otuksen tartuttua heidän pyydyksiinsä. Ja he käyttävät tarkoitukseen erityisesti puunujaa. No olipa, se nyt ei ollut niin jännä tietoa, mutta sitä siis pyydystetään. Se oli se juttu. Tästä ei ole hirveästi mitään, mutta siis en tiennyt. Mä en tiennyt tämmöisestä. Siis mä kuullut kissakalan. Mutta en mä tiennyt, että siis se on kala. Mä olin ihan, häh? Mä sanoin, että eihän oo. Niin kuin siis silleen, niin kuin, että mä väittelin tämän asian, kun mä menin googlaamaan. Okei. Okay. Kunnes mä tajusin, että se on siis kala. Jolloinka mun oli pakko saada tää totta kai tähän meidän. Mä olin sen, hahaa, mä sain meidän Aolle eläimen. Joten mä oon kyllä tiennyt kissakalan olemastaolosta. Kyllä. Mutta tässä on meidän jakso. Ja tässä oli meidän eläin. Ja kiitos kun jaksoit kuunnella tämän. Mä menisin sanoa taas katsoa, koska me emme oikein katsotte tätä. Ja ajatelkaa meidät tähän, niin sitten ehkä katsotte. Niin, ehkä te niin kuin sielun silmin katsotte meitä kummista sitten. Joo. Mutta kiitos meidän Patreon-tilaaja Sanna. Tiedätte kiitos, mitä Sanna. Tehdä. Eli Instagramiin sunholm.sanna, sieltä löytyy runoja. Aivan ihania valloittavia runoja. Hänellä on kaksi runokokoelmakirjaa, sielunmaisemat 1 ja sielunmaisemat 2, ne löytyy siis e-kirjana. Menkää katsomaan. Ja joo, tässä oli meidän jakso. Kiva kiitos. Jakso. Kiitos, että jaksoitte kuunnella. Oli hauska lepposa jakso. Kertokaa, antakaa palautetta, mitä te tykkäsitte tästä, koska tämä oli vähän erilainen kuin mitä meillä on yleensä ollut. Mutta me voidaan tehdä näitä lisää, jos te tykkäätte kuunnella. Me voidaan tehdä vaikka, että käydään läpi eri genrejä ja käydään meidän ihan lempimusiikit läpi ja kaikki tämmöistä, jos te haluatte kuulla musiikista. Kyllä, ja sitten edelleen aiheehdotuksia. Ihanaa, että tulee aiheita. Jos tulee ihan mikä vaan, kertokaa se meille ja katsotaan, onko se sille semi jees, pystytään tekemään se. Tai siis nauhoittamaan se ja onko se semmoinen, mitä ei olla tehty. Nyt mun maha alkaa murista, että mä tarviin ruokaa, eli kiitos tästä jaksosta ja palataan ensi jaksossa. Palataan bye ensi bye. Jaksossa. Hei hei! Bye bye! Nyt kerromme lisää, miten voit tukea meitä. Pakko ei ole näin tehdä,
mutta kiitos, jos jaksat tukea meitä. Kiitos. Mene patreon.com/aidotoudot. Sieltä löydät 3 eri tasoa, joista valita. Jokaisella tasolla on sinulle erilaisia hyötyjä. Kaikki Patreon-tuotot käytetään podcastin kehittämiseen ja sisällön tuottamiseen.